Arturi Kallio, tervetuloa pitkästä aikaa penkkipunnerus.fiin videolle. Yes. Siitä on aikaa yli vuosi, joo, tai melkein vuosi, kun me ollaan oltu tekemässä, joo, näitä videoita, minä ylipäätänsä. Mutta mä oon nyt täällä Suomessa vierailemassa tuolta Maltalta, niin kuin teistä tietääkin, että muutin sinne viime vuoden huhtikuussa. Ja me sovittiin Arturin kanssa, kun on tässä ihan vieressä hotellissa Ruoholahdessa, että mehän voitaisiin ottaa yhteistreeni taas pitkästä aikaa. Mikäs treeni me viimeksi kuvattiin? Mihinköhän se jäi? Me otettiin aika monta niitä. Oli ainakin se rintatreeni, joo, missä oli sukre. Yes. Oliko sen jälkeen vielä? Mä en muista. Joku olkapään treeni kuvattiin, joo, kanssa. Voi olla, joo, joo. Mulla muistui mieleen ainakin sun yksi mittipunnerus siellä järkyttävillä painoilla. Joo, joo. Mutta vuosi on vierähtänyt. Sä näytät olevan vielä aika hyvässä kunnossa. Miten on treenit mennyt? Tai menneet tässä? No, hyvin ja huonosti. Aloita huonoista puolista. No siis, ollut hirveästi töitä. Mulla on nyt tullut noita valmennettavia. Mä taitaa itse asiassa olla 29. Okei. Okay. Siinä on aika paljon hommaa ollut. Kun sä oot täällä sen 7-8 tuntia töissä, niin sit siihen pitäisi jaksaa vielä treenata, niin se on aika rankkaa. Teet sä päätoimisesti nyt valmennushommia? Joo. Ha. Joo. Et nyt mä oon vähän järjestänyt kalenteria silleen, että pääsee treenaan ja nyt ois niin kuin dietti päällä. Kisadietti? Moro. Toivottavasti. Ja mikä, tästä tarvittiin puhua viimeksi. Ehdit sä kilpailla jossain muualla kuin kehorakennuksessa? Kävit sä siellä klassikfysiikissa? En. Mun piti, joo, mennä silloin, eli se on ollut sitten 2018 joulukuuta siellä Islannissa. Mut mä en mahtunut. Ja sit mä kävin sen jälkeen vielä viime toukokuussa siellä Tanskassa. Ja siellä se paino oli vielä enemmän. Joo, mutta katsotaan nyt. Nyt on paino tippunut aika paljon. Mä oon nyt 117 ja tästä alkaisi niinku dietti, niin katsotaan nyt. Mihin asti se nyt sit pitää pudota, jos sä oot päästä mahtua siihen rajaan? 104. Se on ihan järjettävää. Kyllä se on pakko polttaa lihastakin sitten. Eikö me puhuttu viimeistään sama keskustelu? Että vai onko sulla rasvastakin, rasva kautta nesteestä mahdollista ottaa se? On. No siis en mä tarkkaan tiedä. Kyllä se nyt on rasvaa ja nestettä. Mutta niinku, jos ajattelee, että mä oon nyt 117, niin jos tästä lähtee dietille, niin eihän se, niinku, se paino niin hirveän korkea voi olla. Niin, niin. Paitsi sä oot kyllä ympäri vuoden aika kireessä kunnossa. No joo. Mutta joo. Mites niinku treenit on sit sujunut? Et onko pysynyt esimerkiksi nyt onko loukkaantumisia tullut? No tollaista pientä vaivaa on ollut, mutta nyt just itse asiassa on kaikki aika hyvin. Joo. Joo. Et varmaan se, oliko sen jalkaongelma oli yksi niistä pitkäaikaisimmista? Joo, ja se on vieläkin tossa niinku se. Vaivaa pikkusen. Joo, se isoin vaiva, mutta nyt kun oot kuitenkin saat vuosikymmeniä treenannut säkin ja taisteluvammoja tulee tosi paljon matkan varrella. Onko joutunut muuttamaan niin kuin jollain oleellisella tavalla treenaamista sen takia, että pitää välttää jotain kipua tai jotain vammaa jossain paikassa? Kyllä, varsinkin jalkatreenit on ihan täysin muuttunut. Onko se jotain joku esimerkki, että mitä se oli ennen ja mitä se nyt on? No esimerkiksi meen mä sitten kyykkyyn tai koukista jalkoja, on se sitten jalkaprässi tai hakkyykky tai smithkyykky. Mm. Niin toi vasen polvi, mistä sarkkeessa patella jänne, niin ihan koko sen liikkeen ajan, kun mä meen alas, kun mä pysähdyn, kun mä tuun ylös ja lähden takas alas, niin mä joudun pitää tosi tarkkaan sen sille lihakselle sen jännityksen. Jos mä hetkeksikään sen päästän pois, niin se sattuu tosi paljon. Joo, aivan. Entäs painot sitten? Olet niin kuin joutunut vähentämään sarjapainoja vai ei?
On joutunut, joo. Mut ei nyt mitään älyttömiä. Et siis, kyllä nyt on tuossa Goliatin hakissakin on niin kuin varmaan 260 kiloa, mutta se on vähän loivempi. Ja sitten on toi Hammerin jalkaprässi, niin siinä on 700 kiloa. Sekin on vähän, ne on molemmat sellaisia vähän helpompia. Pystytkö sä kyykkyä tekemään ollenkaan? Tai teetkö edes? No itse asiassa tein tällä viikolla ekaa kertaa. 3 vuoteen. Niin. Ja sillä tangolla, mistä tulee ne kahvat tähän. Ja aika vaikeeta se oli, varsinkin kun toi oikein nilkka ei kunnolla taivu. Mutta sain mä tehtyä, mutta ei ollut kyllä kuin 120 kiloa ehkä painoa. Ja mä oon huomannut se, että kyllä sitä joutuu tosi paljon muuttamaan treenaamista iänkin myötä tai treenivuosien myötä. Vaikka olisi aika niin kuin vammavapaakin ollut, niin siltikin tuntuu, että pitäisikö tolle avata ovi? Se mörkö äijä. Kauhean koko ajan toisen hanskan. Pääsit ovihommiin täälläkin. Vieläkö sä muuten teet vielä ovihommia? Joo, en ihan niin paljon, mutta kuitenkin sellaista. Joo. Viikonloput vai miten se menee? Tai yksi päivä viikossa vai? Sanotaan nyt, mä oon kuukaudessa 2 tai 3 viikonloppua. Joo, joo. Mut joo, olin sanomassa siitä, että kyllä sitä huomaa itsekin, että vaikka kuinka mieli tekis treenata niin kuin ennen vanhaa ja osaa ja tietää, miten se meni. Joo. Niin ei sitä oikein niin kuin, kyllä sä voit sen yhden treenin tehdä. Kyllä säkin varmaan saisit sen 200 kiloa kyykystä sarjaallakin. Mutta sitten siinä on niitä haavoja nuoleskellaan sitten monta viikkoa. Joo. Et pakko ollut poistaa jotkut tietyt legendaariset liikkeet sit repertuarista, jotta pystyy edes treenaamaan. Mutta ei se tarkoita sitä, ettei kehittyisi. Ei. Et oikeastaan huomannut, että jopa saattaa niinku olla niin kivompaakin. Joo. Treenata vähän eri tavalla. Joo, ja kehityskin saattaa olla parempi. Niin. Joo. Et se ei ole aina se kovempi parempi. Niin. Et joskus 20-vuotiaana niin pystyy helposti vetämään monta viikkoa putkea sille, ettei mavea ja kyykkyy samana viikkona. Nyt ei olisi mitään toivoa. Niin, ja jopa pystypunnerus raskaalla, penkki. Joo, joo. Kaikki nämä niin kuin kovat punnerusliikkeet. Joo. Se on ihan totta. Samaa muistelen itsekin. Ja aika pienillä lämmityksillä ja tämmöisillä joo tultiin suoraan pukkarista penkkiin ja runttaamaan. Mitä mieltä sä oot niin kuin vielä, sit, niin kuin jos puhutaan niin kuitenkin olettaen, että olisit täysin terve eikä vammoja, niin olisiko se sitten kuitenkin semmoinen niin kuin raskas paino sun ykkösvaihtoehto, vai onko nyt jo muuttunut, että nyt kun sulla on vaikka valmennettavia, jotka on tabula raassa, he voit tehdä mitä vaan heille, niin opetat sä niille mieluummin tekniikkaa ja tuntumaa, ehkä voisi näin sanoa, vai mennäänkö sielläkin niin kuin kuitenkin raskaisiin painoihin vähän ehkä cheat-tekniikkaakin hakemalla? Ryskäys siis toisin sanoen. No siis, mä oon silleen huomannut, että jos jollain on jo valmiiksi joku lihasryhmä hyvä, niin sen kanssa pystyy niinku aika helposti niinku ryskäämään. Joo. Mut sit jos sulla on sellainen tilanne, että sulla on hirveät etuolkapäät ja tosi pieni rinta, niin vaikka se sitä rintaan kuinka ryskää, niin ei se sieltä kasva, ne on vaan ne etuolkapäät. Et tollasissa tilanteissa joutuu niinku varsinkin keskittyä siihen tekniikkaan ja tuntumaan. Joo. Niin. Mikä on muuten semmoinen lihasryhmä, mikä saat, tai onko sellaista, joka olisi yleisesti kaikilla vaikea saada kehittymään tai se oppimaan se liikerata tai saada se sille lihakselle? Mikäköhän sellainen olisi? No, takareidet. Se on niinku yksi, ja ehkä takaolkapäät on toinen. Mut
mä luulen, että se takareidet on tavallaan siitä, että kun sä aloitat treenaa jalkoja, saat sä sit ohjelman tai en, niin ne takareidet ei ole niin vahvasti siellä mukana. Mm. Että siinä ei vaan niin kuin ole toistoja takana tarpeeksi. Plus, että siinäkin on sit niin kuin mun mielestä hirveän helppo mokata se homma sillä, että sä tavallaan suoristat sen jalan sinne koukistuksissa ihan kokonaan ja sit sä nostat sen niinku tuolta takapuolelle ja alaselle. Aivan. Joo. Ja varsinkin jos siinä on siinä pakassa, se koko pakka on siellä. Mm. Niin kun, joo. Jos siinä menee niinku paino edellä ja ei ole se kokemus, niin kuin sä sanoit, niin on muuten vaikea. Joo. Niin tajuta, joo, että se voi siinä mennä sillä 20-30 kilon levyllä. Niin. Niin aika hyvin perille, varsinkin kun opettelee sitä. Mä oon jotenkin huomannut se, että toi takareisi on ainakin itsellä ollut vähän semmonen, voiko se olla sitten just niin kuin sanoit, että toisto ei ole tullut tarpeeksi elämän aikana, mutta vähän silleen vaikea hermottaa. Ihan niin kuin rakenteellisestikin. Mm. Ja sit taas joillakin on aika semmonen niin kuin rakenteellisesti aika massiivinen se takareisi. Joo. En mä tiedä, onko se nyt ehkä vähän karikoidusta sanoa, mutta suomalaisella miehellä on vähän semmonen lättänä se takareisi. Varmaan. Joo. Ja sitten taas sit naisilla esimerkiksi, niillähän kehittyy jotenkin tosi hyvin se jalkaosasto niin pyöreäksi niin vähän niin kuin joka suunnasta. Semmoinen niin kuin Ano Turtiainen luukki, tiedätkö, järkyttävät voimat, mutta todella hoikan näköinen jalka. Joo. Mutta sullahan ei tätä ongelmaa ollut, sulla on aika hyvin kehittynyt niin kuin jalka. Joo. Molemmista puolista. Mut mullakin oli tosi pitkään, se oli niin kuin se takareisi melkein sellainen suora, joo, viiva. Ja sit jossain vaiheessa se vaan tuli. Ja sit sen jälkeen kaikki oli vähän niinku helppoa. Joo. Oliko sulla sitten myöskin kovia kalvohierontoja sitten siellä? Sait sä yhtään siitä apua? Mä oon käynyt ite näissä. Ei, mutta takareisissä ei ollut kyllä mitään ongelmaa siellä. Joo. Joo. Joo, kun mä oon käynyt tuossa Haralla tosissaan ja menin tänäänkin sinne, niin monesti hän kertoo tarinoita siitä, että takareisi on ollut niin kireä, että sit kun se on otettu, vaikka otapa tuossa rintasivulta ja katsottu, että miten se tulee sieltä esille. Hieronnan jälkeen se on tipahtanut niin kuin vähän alas. Joo. Et sillä voi saada myöskin jonkun verran sitä auki ja sit sitä kautta sitten opetella se liike vähän paremmin. Joo. Ja varmaan kun sanoin, mä kysyin tuossa ja mietin, mitä sä vastaat tuohon, että mitkä on vaikeita lihaksia, niin musta tuntuu, että kaikki vähän niin kuin tuo selkäpuolella on vaikeampaa, koska me ei nähdä niitä peilistä niin hyvin. Mm. Et se on aika helppo, niin kuin, melkein kaikki lihasryhmiä, mitä sä näet, niin jopa niin kuin seurata peilistä. Ehkä nyt ei etureisiin niin helposti, kun sä istut jossain yleensä sivussa, mutta miettii vaikka jotain ojentajaa tai olkapäitä tai hauista, niin sä pystyt aika hyvin seuraamaan joka kulmasta, että meneekö se oikeaan kohtaan. Mutta takapuolella niin kuin just selkä ja kaikki tämmöiset näin, niin se menee vähän semmoiseksi suorittamiseksi. Että sä et oikein tiedä, mitä siellä tapahtuu, varsinkaan jos et sä ole oikein keskity. Sen takia tuntuu, että selkä on aika vaikea saada ihmisen niin kuin hoksattu, että missä se on se lihas siellä. Joo. Joillain se taas on luonnossa. Jostain syystä, joo. Joo. Mutta sitten ne, kenellä sitä ei ole, niin niille se on kyllä sit tosi vaikea. Joo, kyllä. Joo. Mut sekin on. Mutta mä oon huomannut sen, että on ihan niin kuin pro-tason miehiä, jotka niillä on ehkä vähän muuhun kroppaan verrattuna heikompi selkä. Niin, esimerkiksi ylätalja, niin jos nyt vedät tästä alas, niin kun kyynärpää on täällä, niin silloinhan se latsi on jännityksessä. Niin vieläkin se vedetään tänne. Sitä mä niin kuin mietin, että eikö siinä niin missään vaiheessa uraan tullut mieleen, että mitä jos se vetäisi vähän eri kohtaan. Mutta näitä asioita sä varmaan huomaat nyt, kun sä oot, joo, alkanut tuossa valmentaa niin kuin huomattavasti enemmän jengiä, mitä ennen vanhaa, niin sä näet koko ajan enemmän näitä eri tilanteita ja siitä tulee kokemusta. Joo. Kokemusta. Ootko muuten itse koskaan niin kuin hoksannut opettaessa, että ei Samperi, näinhän se muuten munkin pitäisi tehdä? Niin. Onko siinä tullut oma itsellekin lisää tietotaitoa sen takia, että sä seuraat aika tarkasti muiden tekemistä? No,
kyllä siinä sellainen niin kuin, ei välttämättä sille, että se tulee mulle, että mä itse tekisin niin. Näin. Mutta kyllä niin kuin melkein joka ohjauksessa jonkunnäköinen aha-elämästä. Niin, tulee. Nimenomaan. Mun tuntuu, että siinä niin kuin oppii koko ajan itsekin. Mä oon siis välillä sitä niin kuin omasta kokemuksestani, tuossa joku proidi näytti mulle eilen hänen tyylinsä tehdä taka-aikapäätä, niin alkuun mä tein silloin mun omalla tyylillä ja kokeilin sitten hänen semmoista aika lyhyttä liikerataa. Joo. Se oli kyllä aika hyvä. Niin kuin, että siinä niin kuin huomaa kyllä välillä, että pitää vähän niin kuin poistua sit omasta ajatusmaailmastaan ja uskaltaa kokeilla sen toisen ehdotusta, että hei, koitapa näin se, että kun sä sanoit tuossa kyynärpäästä just. On ollut kiva vetää sillä 20 ylätaljaa tonne vähän kulmassa, mutta sitten kun se meneekin pystympään se asento, niin joutuu laittaa vähän vähemmän painoa, mutta se alkaakin se toistossa 8 jo tuntumaankin sitten siellä. Niin. Joo. Se on ihan totta. Joo. Ja sitten sen on myös huomannut, niin kun, että tavallaan vaikka mulla on päässä se täysin oikea suoritustekniikka, niin sitten kun sulla onkin 20 äijää rivissä, niin just se tekniikka ei sovikaan jokaiselle. Niin sit sä joudut siinä soveltaa aivan, ja miettii, että jokaiselle ei olekaan ihan samat välitykset tai jostain syystä se lihas ei vaan hermota just sillä just tavalla jokaiselle. Just näin. Se on ihan totta. Joo. Miten sä oot seurannut tota Suomen kehorakennusskenen kehitystä? Ehkä lähtien siitä liittojen jakautumisesta. Miltä se nyt näyttää omasta mielestäsi toi SKL:n? Siitä varmaan puhutaan, niin se niin kuin hyvällä pohjalla. No Renne oli sitä mieltä, että homma näyttää pelittävän aika hyvin, mutta jos olet itse katsonut sitä tarjontaa, mitä siellä on. Niin... Siis joo, kyllä se mun mielestä näyttää hyvältä. Tai ainakin paremmalta kuin pitkään aikaa. Niin. Joo. Ja nyt kun on vapautunut ne Pro Qualifierit ja muutkin, niin kyllä mun mielestä se on ehdottomasti hyvä asia. Vielä olisi kiva, siis mä ymmärrän, että täytyy aloittaa esimerkiksi siitä yhdestä tai kahdesta lajista. Mutta olisihan se kiva, jos ne sais sinne vielä klassik fysiikkia ja mens fysiikkia. Ja... Mä nyt ymmärsin, että olisi tulossa naisten lajit nyt sitten. Joo, ainakin että, muutama. Joo. Että siitähän tietysti pikkusen sarkastisesti sanoinkin, että eikö tämä nyt ole juurikin vastoin sitä, että niin. Tämä olisi vain kehorakennus, mutta ehkä se on nyt nykyaika, että meillä on tarjolla niitä muitakin lajeja. Sitä kauttahan se sitten se suosio kasvaa. Että se voidaan pitää sen kehorakentajien kesken, mutta silloin se pysyy aika pienenä aina. Niin. Mutta että summa summarum tämä muutos silloin niin ei välttämättä ollut niin huono asia. Se oli ehkä jopa ihan odotettavissa, tämä niin kuin tämmöinen hyvä asia, puhdistava asia nyt tähän, niin kuin, tähän hommaan ainakin toistaiseksi. Joo. Mutta siitä päästäänkin varmaan tähän aiheeseen, mistä olet nyt somessa vähän mainostanutkin. Eli olet myös itse järjestämässä omia kilpailuja. Joo. Kehorakennus vai oliko mikä laji? No, ja kerro siitä vähän lisää. Eli 18.4. Vantaan Myyrmäessä siellä on sellainen ravintolayökerho kuin Red Onion. Ne on siellä ja ne on illalla. Eli tavallaan niin kuin alkaa 8:30 aikaa. Joo. Et se on tavallaan tarkoituksellakin valittu sinne yökerhoon, että se olisi sellainen fiilis siellä sitten. Ja se ei ole minkään liiton alainen, kuka vaan saa osallistua. Meillä on lajeina on kehorakennus. Klassik fysiik, mens fysiik ja sitten siellä on vielä 3 naisten lajia, mutta ainoa mihin on ilmoittautunut kisaaja on bikini. Eli näillä näkymin ne 2 muuta naisten lajia tippuu pois. Mutta miesten lajeissa niissä on aika tasaisesti ihan kivasti kisaajia. Joo. Teillä oli myös palkintojakin siellä? Joo, eli 6000 euroa on palkintorahaa. Se tulee suoraan yhteistyökumppaneilta. Ne on lähtenyt mielellään mukaan, kun on tiennyt, että se tulee suoraan kisaajille se raha. Joo. Mistä sulla tuli tämmönen idea niin kun järjestää omat kehorakennuskilpailut? Aika poikkeuksellista siis. Kukaan ei ole kyllä ainakaan täällä Helsingissä semmosen järjestänyt. Joo, eli siis
Se tuli noista omista valmennettavista. Niitä on lähdössä. Siinä on viikko ennen sitä 18.4. ja sitten pari viikkoa sen jälkeen on noita Pro Qualifiereita Euroopassa. Ja pojat on lähdössä sinne kisaan ja osalla ei ole mitään kisakokemusta. Niin mä ajattelin, että mä järjestän niille harjoituskisat ja se piti olla kuntosalilla, mutta siellä ei sitten ollut tarpeeksi tilaa. Ja sitten toi Redonion oli oikeastaan, koska me ollaan siellä itse töissä, niin se oli oikeastaan sitten seuraava, mikä tuli mieleen. Ja sitten siinä asiat järjestyi aika nopeasti, aika hyvin, niin sitten mä ajattelin, että miksei. Tuo on mielettömän hauska ele ja idea siis sulta, kun sulla nyt on niin kuin selvästi kilpailuhenkisiä kavereita valmennettavana. Niin sä saat niin kuin heille omat kenraaliharjoitukset sitten aikaisemmin. Mutta toki myös oikea kilpailukin, että yhtä lailla varmaan tuomaroidaan se tiukasti ja katsotaan, että kuka sen vie. Joo, kunnon tuomarit tulee ja itse asiassa ei nyt suurin osa, mutta iso osa onkin jo tiimin ulkopuolisia. Okei. Niin sekin vielä. Joo. Miten he on niinku hoksannut tänne, että onko se ollut valmiiksi dietillä ja ollut niinku omalla tavallaan menossa jo johonkin toiseen kilpailuun ja nyt sitten tulee itsekin harjoittelemaan tänne? Joo, eli siinä on siinä on monta niitä Pro Qualifiereita ennen sitä kisaa, sen jälkeen. Ruotsissa taitaa olla joku kisa viikko aikaisemmin ja sitten oli jonkun muun liiton kisoja siinä samoihin aikoihin kanssa. Minkä liiton Pro Qualifier? Onko se tää vanhan liiton Pro-kortti Qualifier vai mistä on kysymys? Joo. Eli tää liitto, missä on Mr. Olympia ja Arnold. Jim Mannion omistama. Joo, all right. Et ei ole Elite Pro. Ei Elite Pro. Joo. Kyllä. Ja Elite Prokin muuten vaihto nyt sitten venueta sieltä Lahdesta jonnekin muualle nyt sitten. Aha. NF, onko se nyt sitten vielä nimellä NFE, niin se ei mun mielestä ole enää Lahdessa seuraavan kerran, eikä Kuntsa enää ole. Tai no sitähän ei ollutkaan, kun SKL oli siellä, vai miten se nyt menikään. Niin. Se on nyt jossain toisessa kaupungissa, nyt en kuollakseni ikään muista missä, niin sanotaan nyt vaikka joku Jyväskylä-Tampere tyyppinen paikka. Joo. Okay. Että sekin on varmaan nyt sitten, olisiko kävijämäärät sitten vähän laskenut sitten. Niin, sekin voi olla. Tai sitten ne haluaa vaihtelua. Niin, en tiedä. Joo. En mäkään siitä. Joo. Joo, me tänään mennään treenaamaan myös tämän alkuuspiikin jälkeen ja sulla oli hauikset ja kädet ja takareidet. Kädet ja takareidet, tai siis niistä pitäisi valita jompikumpi. Joo. Niin siis jompikumpi tehdään, kädet tai takareidet. Joo. Ei molempia. Ei molempia. Tai ne on molemmat tänään ohjelmassa, mutta toisen mä teen nyt aamupäivästä. No, kun mä haluaisit itse tehdä nyt aamupäivästä? Mulle on periaatteessa sama. Ei mullakaan väliä. Kädet me ollaan jo kuvattu, mutta olisihan ne kiva tehdä toiseen kertaankin, mutta takareisista voisi ehkä saada jotain. Otetaan takareidet, niin se on vähän poikkeuksellisempi. Joo. Se ei ole niin sellainen klassinen, niin kuin säkin sanoit, niin aina on hauista ja penkkiä. Että katsotaan takareisille, jos sieltä löytyy jotain. Joo. Tästä kun vähän puhuttiinkin, että se on vähän vaikea saada aktivoitua. Joo. Jos siellä on jotain ideoita siellä, mitä sulla näyttää, niin mennään sitä tekemään. Joo. Jes, hyvä. Thank you.
Onko tässä tuolla nilkan niin kuin jäykkyydellä niin kuin merkitystä, että vedät sä niin kuin jäykäksi vai pidät sä niin kuin rentona sen? Pidän varmaan aika rentona. Tässä mietin tätä toista nilkkaa. En mä ojenna enkä koukista sitä. Joo. Mä tein yleensä aina silloin toisena. Mä tykkään tästä sellaisen, että mä otan tosta suunnilleen 10 toistoa. Sitten mä otan pidon tuolla alhaalla. Sitten mä jaksan tehdä ehkä 5 ja sitten mä otan uuden pidon siihen. Se on toiminut aika hyvin. Tässä on hyvä poltte. Tässä on mun mielestä tavallaan ehkä vähän helpompi pitää se tuntuma kuin tuossa maaten koukistuksessa. Tavallaan se ei ole niin montaa liikkuvaa osaa. Tuo vaan pysyy tiukasti tuo perällä pohjalla. No se 10 ja pito, se eikö se silleen selvä? Mitä se? Joo. Joo. 10 pito. Mä lasken siihen 10. Sitten jos on raskas, niin ehkä vähän nopeammin. Sitten mä teen 5. Ja sitten taas mä lasken 10. Joo. Kauhean monessa liikkeessä ei noita pitoja pidetä, mutta takareisi on varmaan semmonen, missä se toimii. Siin se toimii, joo. Ja toinen on haulikset. No, samalla tavalla koukistava. Joo. Niin, lias, joo. No, ehkä sellaisia tavallaan niin... Jos sä jotain pitoa pidät esimerkiksi vaikka viparissa sivulle, niin se menee taas sit helposti epäkkäälle. Ja... Nyt tässä nyt ei ole hirveästi vaihtoehtoja. Mihin kohtaan sä haluut yleensä, että toi osuu toi tästä takareisille maaten? Et kun sä tähän siirsit sitä, niin joo, tykkäät sä, että se on nilkan päällä vai pohkeen päällä? Nilkan päällä. Joo. Varmaan joo. Tai akillesjänteen puolella, joo. Hei, sä voisit muuten demonstroida tässä sen vipuvarsin väärän tavan tehdä tän. Et miltä se näyttää, jos on liikaa painoa, mitä porukka niin kuin yleensä tekee väärin tässä? Joo.
se pitää laittaa se iso paino, niin sitten se, sit se tajuu. Eli iso virhe on mun mielestä se, että sä pääset jalan suoraksi tänne. Se menee vähän niin jänteen päälle, se jännitys se häviää tuolta. Joo. Ja toinen on se sitten, että kun sä lähet täältä, ja itse asiassa tässä se paljon helpommin tapahtuukin, että kun sä lähet vetää täältä, niin eka asia, niin on toi ristiselkä. Joo. Eli sä lähet tällä liikuttaa sitä. Sitten mä voin näyttää tavallaan se. Noin tyyli. Eli mä jätän sen aika vajaaksi tuolta alhaalta. Sille, että se pysyisi koko ajan se jännitys mahdollisimman kovana. Ja ennen kuin mä lähden nostaa sitä takas ylös, niin mä jännitän mun takareita. Ja sit kun se takareisi on niin, niin kovassa jännityksessä, kun mä saan, sit mä lähden vasta nostaa sitä. Sit mä yritän pitää sellaisen tasaisen tahdin, että se ei kiihtyisi eikä hidastuisi eikä pysähtelisi paljon. Joo, joo, aivan. Kyllä, kyllä. Ehkä pieni esijännitys siis, joo. Joo. Mahdollisimman tasaisesti. Sitten kun se alkaa painaa, niin mä en lähde silti nykäisee sitä vaan. Kyllä. Menee muuten aika nopeasti aika raskaaksi, kun joo. Ei haikkaan liike-energiaa sinne. Joo. On se totta, että jos sä avaat ihan suoraksi ja otat sitä niin kuin sanoit, jänteelle sitä elastisuutta ja sitten vielä vähän vipuvartta sieltä ristiselästä ja ehkä vähän lantiokin nousee, joo. Niin kyllähän se niin kuin, sä saat isomman painon siihen. Niin. Joo. Ja sitten tietysti kun voima kehittyy tässä, niin kyllähän sitten ne painotkin voi nousta, että joo, ei se joo, sitä tarkoita, että ei pystyisi tehdä isommalla painolla, puristavalla tyylillä. Ja tavallaan mun mielestä monessa lihasryhmässä sama juttu, että niin kuin tässäkin, että tavallaan sit kun sä oot sillä, on se tyyli sit tää tai joku muu, millä sä oot löytänyt sen hermotuksen, niin sen jälkeen vaikka sä lyöt tonne täyden pakan, niin se menee kuitenkin jollain tavalla. Joo, teille. Aivan. Mut sit jos sä et oo ikinä tehnyt sitä, niin se ei vaan mene sinne. Se on ihan totta. Samahan kyllä pätee tuossa selkäliikkeessäkin, että jos se niin kuin hakee niin kuin niillä kaikilla muilla keinoilla se ison painon ylös, niin se on kyllä todella vaikea niin kuin saada sille lihakselle, jos se on alunperinkin ollut sellaista ryskäämistä. Niin, niin. Joo. Tosi vaikea opetella uudestaan sitä, joo. Jos ei niin kuin vaan rohkeasti vaan pudota painoa. Joo. Se on kyllä. Siinäkin kun suorilta käsit lähdet vetää ja vähän autat tänne. Jep, jep.
jostain syystä mä näen todella monella semmosen, ei se nyt välttämättä niin väärin ole, mutta vähän semmonen ärsyttävä semmonen niinku lapanykäsy ylätaljassa. Kivasti niinku negatiivisesti hallitaan sen ylös. Kuitenkin kun lähdetään vetämään, niin tehdään semmonen pieni semmonen jännä semmonen niinku nykäsy siihen. Niin. Ja mä oon aina yrittänyt itse poistaa sen silleen, että otan jopa vähän ylivarovasti semmosen niinku pienen latsijännityksen. Joo. Ja sit mä vaan puristan sen alas. Ja siitä tippuu merkittävästi, siinä tulee nopeasti se stoppi, mutta tuntuu, että ne toistot on paljon parempia alusta lähtien. Mutta toki tietysti Broidihan ryskää ylätalia aivan kauhean näköisellä tekniikalla, mutta silti sillä tuntuu se menevän perille. Että tää on vähän semmoista, jos jollekin toimii se ryskäys, niin sit sillähän se sen saa sen lihaksen kehittymään. Eiköhän sekin joskus oo miettinyt ja kokeillut vähän sen. Niin. Sillä on sen niskan takaa veto, kun se on semmoinen... Niin. Älytön veivaus, mutta selkä kasvaa. Mun oli pakko niinku tehdä täysin toisen päin, että mä sain selän niinku kehittymään. Joo. Ihan mielettömästi miettiä sitä lihasta. Joo. Jep, joo. Se on aivan sama, mikä paino siellä on, niin se tulee totta. Totta, se voisi laittaa, melkein laittaa koko pakan sinne. Okei, ehkä tossa on haettavissa yksi pieni hyöty. Sä ryskäät sen ylös, mutta sä vedät negatiivisen tosi hallitusti. Et no, se niinku voisi repiä vähän sitä lihasta sitten. No totta, mutta se oli vähän niinku mun moka. Okei. Mun ei ollut tarkoitus tehdä sitä. Mun piti tehdä se silleen niinku oikeesti huonolla tyylillä, mutta jotenkin... Pelkää sitten, että sä et jotain hajoisi niin, tulla niin, joo. pommilla alas, vaikka silleen se kuuluisi tulla. Kyllä. Joo. Mutta onhan tuo takareisi, se on vähän semmoinen, että siinä pitäisi ehkä kuitenkin hakea varmaan ihan niin kuin reellisyyden nimissä vähän kaikkia tyylejä. Joo. Ja katsoa, että mikä itselle toimii, että ei sekään, että se on kymppilevy tuolla ja sillä niin kuin nysvää niin kuin aina. Että kyllä välillä on hyvä ottaa suorialueen maastavetoakin vähän raskaammilla ja todellakin venyttää sitä lihasta. Että... Joo. Ja sit mulla on niinku oikeastaan joka takareisitreenissä. Mulla on nämä kolme koukistusta, eli tuo istuen koukistus, tämä maaten koukistus ja sitten tämä yhden jalan. Joo. Ja kyllä mäkin niinku yhden näistä otan vähän sellaisella ronskimman tyylillä. Toi ei ollut kyllä ronskityyli toi. No, tää ei ollut. Onks muuten penkissä tullut, kuitenkin siinä sä tykkäät vieläkin laittaa vähän enemmän painoa, niin onks sä ottanut mitään hyviä sarjoja isommalla raudalla? Kahdellasadalla kympillä mä otin... Nyt on mä kakkosen. Joo. Se on kyllä hyvä paino. Joo. Se on nyt ainoa. 20. Joo. Kauhean. Eikö sä ottanut jollain 180 joku? 10 toistoa tai jotain ihan naurettavia. 200. 10 toistoa. Joo. Järjetöntä. Paljonkohan sun ennätys olisi ollut penkissä? Niin kuin ykkönen sitten, jos tekisit niitä. Mitä sä luulet? Vaikka salipenkkinäkin. Ei tarvitse olla merkkipenkki. No siis... Olisikohan se ollut 2016 tai jotain. Sellaista. Niin mä otin 20 nelosen.
sit mä laitoin 2.30 vai 2.40 seuraavalla viikolla, eikä noussut. Okei. Okay. Joo. No jos 2.24 ja yritit suoraan 2.40, niin se voi ollakin, että siinä se raja menee siinä. No mut joo, voidaan sanoa siis, että 2.30 voisi olla se sun ykkönen silloin. Joo. Ilman piikkausta, ihan ilman mitään voima. Joo. Harjoittelua. Se on ihan hyvin kyllä. Joo. Nyt en ole pitkään aikaa tehnytkään penkkiä. Kyllä se 200, se tulee aina. Tosta keltaisesta panatasta mä tykkään tosi paljon. Tästä mä tykkäsin myös. Tähän saa aika paljon painoa ja silti joo, se tuntui pysyvän lihaksen. Sä varmaan teet niinku väärinpäin tossa. Tai niinku joo, kasvot. Niinku, joo. Vähän niinku hyvää huomenta. Just se. Joo. Just se liike. Tykkäsin itekin tästä. Me ollaan oikeastaan tehty ihan samat liikkeet mitä mä teen. Noin kaksi liikettä tuolla ja sitten tämä. Toi yhden jalan käännös, se on vähän vaikea joskus saada osumaan toi äskeinen liike. Joo. Tää tehdä aika silleen niinku maltilla. Joo. Tässä nyt kannattaa katsoa vähän miten toi menee toi liike, niin voitte matkia tätä. Tässä vaikuttaa niinku hirveesti tuohon kuinka raskasta on, että missä pidät jalat. Mitä taimmas laitat tonne levylle, niin saa laittaa niinku varmaan 5 cm päälle yhden. Joo, joo. Kannattaa pitää mahdollisimman edessä. Mahdollisimman edessä? Joo. Joo. All right. Itse, että on ikävä näitä laitteita. On kyllä niin kovia. Siinä 10 vai 12? En lasku. Aika paljon toista. Joo. Joo. Tämä on mun mielestä hyvä. Tässä on niinku, saa sen venytyksen ja supistuksen samaan aikaan. Tähän kyllä sai laittaa aika paljon painoakin tosissaan, niin kuin sanoit. Että joo. Siltikin tuntuu hyvältä. Aika varma liike. Joo. Mites kiehoaero? Tykkäätkö tehdä sitä yhtään? No okei. Se meinaa tossa. Niin, se. Sitä mä oon tehnyt sitä ihan perinteistä versioa. Niinku maaten. Lattialla. Joo, silleen että kaveri pitää joo kantapäistä. Jep. Mä oon siinä niinku aika siistä ja negatiivisia saa. Joo. Että ylös nyt ei ole mitään toivoa. Negatiiviset tulee tähän. Ja jossain salilla oli sellainen tosi hyvä ylätalja, mihin sai
just sopivasti niinku sääreen ja polven siihen, mihin istutaan ja nilkat tuonne alas, niin siinä sai tehtyä. Joo. Sitä muuten pitäisi koittaa joku. Jotkuthan sääti sen tohon yhteen taljaisen. Joo. Jumppamaton kanssa. Joo. Kokeili siinä. Menee mulle vähän liian säätämiseksi. Mm. Mä otin sitä GHR ihan vaan sen takia, että mä halusin kokeilla, että onko siitä hyötyä. Se oli vähän vaikea saada. Siinä on tosi tarkka se jalkojen asento. Joo. Heinäsen Markus sitä vähän neuvoi mulle, että se pitäisi olla niinku ihan auki noi. Ihan niinku auki tälleen jalat. Ja mä olikohan se nimenomaan perseelle silloin, en nyt muista. Se ei ole mikään helpoin saada osumaan se GHR. Se on vähän sellainen. Joo. Vai se on niin raskas, se tulee niin nopeasti niin raskaaksi, että meneekö se sitten enää takareisille, että sä niin jotenkin muuten nostat itse ylös sieltä. Joo. Et se ei ehkä ihan se entry level liike kyllä ole se GHR. Ei oo. Sama homma suorilla maastavetokin voi olla vähän semmonen, että se ei oikein toimi niin kaikille. Joo. Se on joillekin, se on tosi vaikea niinku jotenkin hahmottaa tai sit niinku suorittaa se, että se on täysin niinku, että se idea on siinä, että sä et lähde laskee sun hartioita tästä, vaan sun hartiat laskee sen takia, että sun takapuoli menee tonne mahdollisimman pitkälle taakse. Jos sitä ei niinku tajuu, niin sit se on aina sellainen vähän sellainen ristiselkä liike. Niin, nimenomaan, niin. Ja siihen taas on helppo pakkaa ihan järkyttävät painot. Joo. Kun sehän on tietysti joillekin tärkeetä, että on. Joo. Yleensä tuon bootybuilderin. Sitten mulla olisi kyllä vähän sellainen oma versio. Mennään tekemään se. Joo. Näytä ihmeessä. Se onkin semmonen, mihin moni karskimies ei ihan heti mene. Bootybuilderiin. Tän liikkeen jälkeen ihan pakko mennä tekemään joku 200 kilon penkki, ettei tule niin huono oma tunne. Edes on ollut tässä naisten nurkkauksessa. No, tätä liikettä ei paljon salita löydykään, mutta kai tämä voisi tehdä se oma variaatio sillä tangolla. Joo. Yes. Niin. Ja nostan tämän toisen jalan tästä. Okei, yhdellä jalalla.
nimenomaan siis menee pakaralle. Vai otatko sä siitä nimenomaan joo. takareidelle? Niin mä ajattelinkin, että tässä on... Joo, eli... Jostain syystä se tota... Mä vaihdan sen yhdelle ihan siirtyy enemmän. On siinä vieläkin vähän pakaraa. Joo. Enemmän pakaraa. Just just. Joo, ihan hauska, hauska tota, kokeilu. Kokeiluarvoinen juttu. Joo. Tätä voi myös tehdä silleen, että kun sä makaat maassa ja laitat niinku jalat 90 penkin päälle. Mm. Ja siitä tehnyt. Joo, joo. Sitä mä oon tehnyt kyllä joskus joo. jumppapallolla myös. Ja... Joo. Mutta tää nyt on ehkä vähän silleen, tähän saa vähän kuormaa. Joo. Niin tää on ihan voidaan mielenkiintoinen kokeilu. No tangolla toi ei oo niin helppo. Se on melkein tässä tehtävä. Joo, joo. Joskus yritin Smithissä, mutta tavallaan tässä toi liikerata on vähän tämmöinen. Joo, joo. Pumpissa takareissa. Oh, ihan vattu. Vähän tuota jalkapressiä loppuun. Joo. Vilatappas vähän sitä takareita. On se kyllä. Hyvin kyllä lohkea toi. Pitäis nyt kerran housut tiputtaa Samille jalasta. Kahvat on kaverit. Joo. Vieläkö me saatais uusi, saataisko me vielä video siitä prässisarjasta, kun se on nyt kadonnut bittiavaruuteen. Yhdellä mun videolla on semmoinen ote siitä, mutta se alkuperäinen video on poistettu. Joo. Vieläkö me saatais sun tekemään semmoinen tappo prässisarja, missä sä vedät sen polvet kurkkuun asti? En tiedä, saaks ihan niin syvää. Kyllä vastaavan saa. Ensi kerralla kun kuvataan. Niin, sit vedetään. Joo. Syvä. Se on aika hyvä semmonen 2020 comeback siihen vanhaan. Muistan kyllä sen vieläkin, kun mä näin sen. Mä silloin edes, muistaakseni edes tainnut edes jutella sun. Mä en niin kuin silleen tuntenut sua. Niin kyllä sit kun mä pääsin sulta sitä kysymään, niin mä olisin, että mitä helvet. Tai kun mä näin sen videon, niin me katsottiin sitä porukalla sillä, että ei jumalauta, että... Oliko toi syvyys, oliko se vieläkin sitä mieltä, että se oli hyvä, että oliko se liian syvä vai oliko sillä ihan merkityksensä sillä prässisarjalla? Se on just tässä mustassa prässissä selän takana. No siis, ei se mun mielestä, mutta oliko se liian syvä. Se ei tuntunut mitenkään niinku... pahalta, väärällä tavalla. Joo. Ei mulle tullut siitä mitään vaivoja. Mä jonkun aikaa kuitenkin sillä tyylillä tein. Ja mun mielestä se selän pyöristyminen tuossa prässissä nyt ei ole niin vakava kuin jossain muussa liikkeessä. Mut tota... Niin, en mä tiedä. Olihan ne aika syviä. Thank you.
sellainen fiilistelyliike. Mä otan jalat tonne. Aika ylös. Aika yhteen. Mä otan kädet tänne takareisiin kiinni. Lyhyen liikeradan, kun vaan pumppaan tästä. Aista tuntuu. Tämä on yksi liike, mitä itsekin on tykännyt tehdä. Joo. Just tolla tavalla. Tässä on se, että jos olet liian syvää, niin se menee pakaralle, ja jos työnnät liian suora, niin se on taas etureidellä. Se on aika tarkka se. Joo. Joka se tietenkin oma mukka. Aika lyhyt se liike. Joo. Siinä se oikeastaan olisi. Nää olisi tässä nyt kuusi liike. Joo, joo. Näillä mä aika pitkälle menen. Haluatko näyttää kuntoa vielä? No, joksi näytettävä. Voin mä näyttää. Hyvä. Hyvä. Joo, kyllä tässä on helvetin hyvä lähtökunta. Helvetin hyvä lähtökunta. Ei kyllä niinku
niin kuin itsekin sanoin, niin ei tosta nyt paljon tarvitse kuoria pois, niin on ihan huippukunnossa. All right, kiitoksia treenistä ja haastattelusta taas pitkästä aikaa. Joo, kiitos. Me näemme perjantain bileissä sitten seuraavan kerran, tai jos ei täällä salilla sitten. Hyvä, kiitos Artturi, tsemppiä diettiin ja tuleviin ensimmäisiin kierrätyskisojen järjestäjän puoleenkin myös. Tuleeko sieltä mitään video tai striimiä? Joo, tulee. Hyvä, hyvä juttu. Eli 18. päivä. 4. Joo. Joo. Ja mikä se paikka olikaan? Red Onion. Joo. Onko sisäänpääsymaksu? 10 sisään, joo. All right. Ja milloin ne oli alko 9:00, että 8:30 aikaa. Joo, eikö siihen aikaan sinne sitten? Hyvä. Siitä kaikille, jos haluat tulla katsoa vähän Arturin kisoa, niin menkää ihmeessä paikalle, niin saadaan talo täyteen. Yes. Hyvä. Tsemppiä. Kiitoksia. Kiitos.